Nyt tehdään Ronille kyllä semmonen kone, että ei paremmasta väliä. Kun me hypättiin tosta junasta pois, mä en löytänyt mun puhelinta mistään. Moikka yleensä! Ronihan se taisi olla siellä. Että... Jep! Oikein hyvää päivää katsojat. Mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan vlogia, missä tapahtuu kaiken näköistä. En oikeastaan tiedä vielä, että mitä. Että en nyt lähde valehtelemaan etukäteen yhtään mitään. Täällä on Matte! Mun kotona! Kylässä. Nimittäin mä päätin vihdoin ja viimein ostaa uuden tietokoneen. Meipäs siihen oikein viereen. Tähän, tää on melkein pikkukuvamatskuu. Mä olin sanoa, otat se pikkukuva. Oi vitsi. Kaiken näköistä. Mitä tässä oikein on? Mistä nyt aloittaa? Niin mitä tässä ei ole, kuuluu siis kysymys. Mä oon aina niin haipees tästä Intelin prosessorista, kun se tulee tämmöisessä... Mikä tän muodon nimi ees on? Joku Octagon 4. Dodekaihi eli 12 tahokas on geometrinen kappale, jonka muodostavat 12 monikulmiota eli tahkoa. i9-9900K, jos joku näistä osista tietää, RTX 2080. Semmosen kun sä ostit? Kyllä. Tai siis mä ostin. Mähän vaan siis valitsin osat ja sit mä sanoin sulle, että tilaat tää. Joo. Siis mä en edes kattonut, mitä sä laitoit siihen listaan. Sä olisit voinut laittaa siihen vaikka jotain pleikkaohjaimia, niin mä olisin vaan ostanut. Kyllä. Me lähdettiin lähinnä Ronille tekemään tätä silleen, että saadaan mahdollisimman nopeasti nämä osat. Mutta ei tässä mun mielestä kyllä yhtään silleen huono tullut. Että Jimsillä oli kyllä tosi hyvin niin kuin, tavaraa varastossa. Ei kaupallinen yhteistyö. Ei ole tämä. Mut siis toi 2080 GTX, siis RTX. Mun nykyinen on siis 770. Mä en niin kuin, ymmärrä, miten sä oot pärjännyt sen kanssa. Joo, mä ostin sen joskus 5 vuotta sitten tyyliin. Mä oon oikeesti niin pihi ihminen, että mä en oo vaan viittinyt ostaa uutta konetta, vaikka siinä ei oo silleen mitään järkeä, koska mun työ on kuitenkin tehdä videoita ja mä istun tuolla tietokoneella mun työn puolesta niin paljon, niin minkä takia ei voi sijoittaa siihen omaan työhön sen vertaan, koska se kuitenkin nopeuttaa asioita ja sit saa enemmän aikaa ja ylipäätään se laatu paranee. No nyt vihdoin ollaan tässä näin. Nyt ollaan tässä ja nyt tehdään Ronille kyllä semmonen kone, että ei paremmasta väliä. Tiedättekö, mä tossa pari päivää sitten pohdin sitä, että onkohan mä ainoa maailmassa, kuka saa styroksista hirveä niinku, mitä sitä voisi kuvailla? Kylmiä väreitä ja pahaa oloa. Tää niinku, että mä pelkästään kosken tätä, niin mä voin pahoin. Ja Matel on kuulemma sama. Kyllä. Mulla ei tuu mistään muusta niinku kylmiä väreitä melkein. Siis kaikki haarukalla lautasta ja jotakin liidulla taulua, ei mitään. Mut siis styroksi. Se on se niinku mulle paha. Kommentoikaa alas, onks teillä sama juttu? Me ei voida olla ainoita. Ilta hämärtyy, Matte painaa hommia. Kyllä. Edistyykö? Edistyy. Mäkin osallistun syömällä falafel-rullaa. Et sit mulle tarjonnut mitään ruokaa. Älä nyt, täällä on sulle kanakebabia. Ei ole mulle on. Okei, kello on nyt varmaan joku vähän vaille 1 yöllä. Ja aletaan vähitellen olla siinä pisteessä, että uusi kone on valmis. Miksi mä oon näin punainen? Pitää laittaa joku filtteri tähän. Roni. No? Maalista. Sä oot tehnyt oikeesti pahimman virheen, mitä voi tehdä tietokoneen kanssa. Kun sä valitit, että sulla ei fortti pyöri. Niin. Niin se johtui siitä, että sulla oli noin näytön piuhaton suoraan sun emolevyssä kiinni. Okei. Mä en tiedä, mitä se meinaa. Tiedätkö, kato, kun tässä on näitä liittimiä periaatteessa. Joo. Tässä niin kuin näytönohjaimessa. Hmm. Niin ne kuuluis laittaa tähän, koska se on sitä varten ostettu, että se hoitaa sillä sen niin kun. Ja mä laitoin tänne. Jep, sä oot laittanut ne tänne. Joka tarkoittaa, että eihän se todellakaan tule pyörimään yhtään ne pelit tai mitkään sellaiset. Niin. No mutta kuitenkin, tää tietokone on palvellut mua päälle 3 vuotta. Matte, ole hyvä. Sammuta tää roska. Ja tähän tulee slippimisroni hakkaa tuon vasaralla. Ei, mä heitän tän vaan roskikseen. Nyt mä laitan sen office-pätkän, missä se heittää sen roskikseen, jos sä oot nähnyt. Joo, on nähnyt. Joo, se on hyvä. Okei, mitä mun pitää nyt tehdä? Mä sanon hei, kun laitat siitä ajan käyntiin, niin katsotaan kauan menet kone käynnistä. Joo. Ootsä valmis? Joo. NYT nyt. Stop. 14 sekuntia. Ja sulla meni hetki vielä. No joo. 13. 13. Mites ennen? Ennen meni noin 15 minuuttia. Thank you, Matte. Ei mitään. Sä oot taitava näissä jutuissa. On näitä muutama tullut kasattua. Musta tuntuu, että mulla olisi voinut kestää hieman pidempään. Nyt on maanantai ja mä oon lähdössä Lappiin kuvaamaan semmoista
ohjelmaa nimeltä Koitos, Tube-sarjaa, joka on tulossa Splayn kanavalle. Ja mä pääsin ensimmäistä kertaa menemään yöjunalla. Tietääkseni mä en ole aikaisemmin ollut, joten jänskää tulee. No, mä käyn ostamassa vähän eväitä ja lähdetään sitten kohti Lappia. IC265, Kemijärvi. Vitsi, mua ärsyttää, kun mä en pääse katsomaan Ed Sheerania. Kattokaa, kuka sieltä tulee. Ai, oot saattanut musta mallia? Mä ajattelin ottaa isoveljestä malli. Mun petikaveri seuraavan viikon. Kommentoikaa alas, jos olette kateellisia. Tosta on kyllä nämmi. No, mennään sisään. Tähänkö ei vielä mahtuu? Pystytkö mä seistä täällä suoraan? No joissain kohdissa. Herra, niin mä en mahu sisään, kun sä oot siellä. Jalat vähän koukussa vaan. On tää joku se 1,70 varmaan. Tässä on mun editointipiste. Joo, ihan kiva tommonen työpöytä. Hei, tuohon mulla on toimistossa näköalat. Mut tuolla on vessa. Aha, kato! Tää niin, alas. Joo. Ja salainen ovi. Ei ollutkaan. Tilaa ihme. Kyllä tossa suihkus käy. Ja ruoka saapuu pöytään. Mä otin lämmin falafel salaatti. Vege, niin kuin mä oon. Tänne on tosi helppo kivuta. Kello näyttää 10:30, huomenna ollaan perillä 7:15 aamulla, joten tässä ehtii jonkin verran nukkuu. Tässä voisi kiinnittää tämmösen turvavyön, jos pelkää, että tippuu, mutta en mä sieltä puustakaan tippunut, niin en mä tämmöstä tarvi. Kompaniassa herätys. On jo hereillä. Osaat hereillä. Silmät auki. Ikkuna. Missä lumi on? Sulla on herätyskin. No niin. Nättii. Juna pysähtyi puolet. Nättii. Ei ole lunta. Mä oon huijattu. Hyvää huomenta katsojat. Nyt ollaan noin 20 minuutin päässä Rovaniemestä. Mä nukuin itse asiassa todella hyvin. Mun älysormus sanoi, että mä nukuin paljon paremmin kuin kotona, joten yllättävän hyvin tässä nukkuu ja täällä on aika mukava ilmastointi kanssa, että ei oo kuuma. Nyt tottakai tubettajan arkeen kuuluu. Au. Käydään täällä laittamassa seuraava video ajoitetuksi, koska Tuomas on sen editoinut ja laittanut tänne YouTubeen. Come on! Mä yritän tehdä täällä töitä. Sorry. Kyllä Rovaniemen sää suosii. Ihan aamusta saakka. Huhhuh, meinas kyllä käydä aika jännästi, nimittäin kun me hypättiin tosta junasta pois, mä en löytänyt mun puhelinta mistään. Ja mä tulin ihan junasta ulos ja kävin kaikki mun kamat läpi. Sitä ei löytynyt mistään, niin mä menin takas junaan ja se oli mennyt jotenkin sinne peiton sisälle se mun puhelin. Onneksi mä löysin sen, nimittäin 5 päivän reissu ilman puhelinta ei kuulosta hirveän kivalta. Onks toi se joulupukipaja? Täällä taitaa olla. Täälläkö se on? Me lähetetään nyt Roposen kanssa ääniviesti Yle XL:lle, kun no, radiossa sanottiin, että sanottiin, että sinne saa laittaa kysymyksiä. Tai ihan kun sais kysyttiä, että sieltä tubettaa jotain. Nyt mä fiilaan ihmisiä. Sitten ne aina jäätyy. Pysytään niin, että jos te ette olisi radiossa töissä, missä te olisitte töissä? Wow, aika hyvä kysymys. Moikka Yle X:n aamu. Täällä Roni ja Roponen. Hello. Ja meillä olisi kysymys teille. Missä ammatissa te olisitte, jos te ette olisi radiojuontajia? Te kuuntelisit. Tuohon tuli tommonen merkki. Oh my god. Ja tänne oli itse asiassa tullut yksi joku äänikysymys. Katsotaan mikä tää on. Moikka Yle X:n aamu. Täällä Roni ja Roponen. Hello. Ja meillä olisi kysymys teille. Laitakaa tulla. Kysyssä mä en uskalla. Missä ammatissa te olisitte, jos te ette olis radiojuontajia? Terkkui ja pusuja. Tää on erityisesti tajana. Olipa helppoa päästä radioon. Olipa. Hyvä kysymys. Mä en tiedä oikeestaan. Mä oon radiojuontaja, mutta mä oon tehnyt myöskin paljon duunia. Muuten media-alalla mähän oon tehnyt edittiä ja muuta. Mutta mä luulen, että mua niin nyt paljon painostettiin tuota porukasta. Sun paikka on vaarassa. Yliopistoon mennä. Että mä oisin jonkun. Kiitos tästä kysymyksestä. Ei mitään. Sanoi, että Ronihan se taisi olla siellä. Että... Jep. Mä sain vaan shoutout. Aha. Mä en edes kysynyt kysymystä ja mä saan shoutoutin. Kiitti tästä, mä keksin kysymyksen. Ensimmäinen poro! Voi pientä, 2 poroa! Voi apua.
Älä nyt! Ei nyt videolle nimeä ja pikkukuvaa, kiitos. Vitsi, hei. No niin, se tulee takas. Voi herranjestas. Hän menee. Hei. Mä menen nytten hankkimaan oikeen elämän. Moi moi! No niin, nyt saavuttiin ensimmäiselle partioleirille. Täällä on ihan sairaan kuuma. On niin hiton kuuma. Mulle kerrottiin, että Lapis on kylmä. Ei siltä tunnu. Mitä sä sanoit, että tällä hetkellä, eikö tänään ole kaikista kuumin päivä Suomessa? Siis tänään oli joku 27 tänne luvattu, mutta torstaille meille on luvattu 31 astetta. Hyvä, että en ottanut aurinkorasvaa mukaan. Te voitte sitten katsoa tämän videon myötä, että kun musta tulee punaisempi ja punaisempi. Onneksi mulla on tämmöiset housut, mitkä saa tarvittaessa tälleen auki, niin ei tuu sitten liian kuuma. Ja siis, oh my god, kattokaa mikä tuolla on. Juokse vähän lähemmäs. Zoomaa. Tuolla on tommonen jättimäinen yksisarvis, mikä toi on? Patja, uimapatja. Sais muuten aika hyvä IG-kuvan, kun tuolla lähtis tonne järvelle. Jep. Bips! Se on mun. Päästään ensimmäisenä soutamaan tommosella kirkkoveneellä. En oo aikaisemmin nähnytkään kirkkovenettä. Näyttää aika samalta kuin ala-asteen pulpettiin oltiin kaiverrettu. Juu. Siellä on kuvaustiimi kuvailemassa Pernilla ja Roposta. Ja kattokaa, tossa on toi yksisarvinen. Ratsasta kanssani auringon laskuun, Roni. Mä ajattelin nyt varastaa tää flamingo tästä näin. Ihanaa, Roni, seilataan kahdestaan maailman ääriin. Miten täällä pääsee eteenpäin? Ani, mulla on tää mikrofoni mukana. Älä riku. Voidaanko laittaa yhteiskuva Instaan? Nappaa musta IG-kuva. OK. Joo. Pahoittelut siitä, että tää video oli aika sekava. Mä älysin myös semmosen jutun, että tällä videolla ei ollut mitään lopetusta, joten lopetetaan tää ensimmäinen reissuvlogi tämmösiin suomalaisiin järvimaisemiin. Ai että, kyllä kelpaa. Painakaa tykkäästä, jos haluatte lisää reissuvlogeja. Mun nimi on Roni, me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi moi. Kuvaa mua. Mitä? Mä kuvaan. Joo. Ready? Jep, hyvältä näyttää. Ja sinne se meni. Hirveen märkää tää vesi. Onko? En ois uskonut. Helsingissä ei oo. Ei sale.